siitä lähti. Kärkikamppailu Hiikan ja FF Jaron välillä. Hurjassa liidassa oleva Jaro on noussut neljänneksi. Hiiko tällä hetkellä toisena. Tepsin noustu eilen omalla kierroksen ottelullaan ohitse kärkipaikalle. Petrescu kulma lipulla. Sieltä lähtee Petrescun kulma. Vain valkopaitoja kuitenkin löytyy jatkamaan. Leppänen nappaa pallon ja laittaa sen Siiro Järviselle, joka niittaa pallon maaliin. Olipa upea kaukolaukaus Siiro Järviseltä. 13 peliminuuttia Järvinen vie JK:n 1-0 johtoon. Se vaikutti jo siltä, että Jaro selvittää tuon tilanteen, putsaa kulmapotkun. Mutta eipä se vain selvittänytkään. Nyt löytyy keskeltä kula. Morin juoksee siellä puolustajien väliin. Ei saa Markkula eikä Tapaninen katkottua tuota palloa. Loppujen lopuksi siitä tulee vetopaikka Kulalle. Vaarallisesti kiertää kulmapotku. Viljala kuitenkin on hyvin siinä mukana. Tilanne jatkuu. Kruunholm jälleen. Jälleen tulee vaarallisesti pallo maalille. Ja tilanne jatkuu edelleen. Loppujen lopuksi kuitenkin Viljala saa tuon viimeisimmän puskun. Meno loppuu siihen. Lähtee puolestaan Jaro. Nian syöttää Morinille. Edessä on Abdi. Keskeltä löytyy Kruunholm, mutta siihen saa Petrescu hieman jalkaan sen välin, joten Kruunholm ei saa tuota palloa haltuun. Sitten nousee Kuringa mukaan hyökkäykseen. Niang, Kruunholm. Järvinen on puolustushommissa mukana, ei saa kuitenkaan Niangin menoa katkottua. Viljalalta hieno torjunta. JK:lle kuitenkin vapaa potku. Sitä antamassa Tapaninen. Suoraniemi ei ota palloa, antaa sen mennä Abdille, joka leikkaa keskelle, laukoo tulisesti, mutta ei mene maaliin. JK:n rajaheitto, pitkä linko kohti Iiro Järvistä. Järvinen puskee pallon ja spurttaa sitten perään. Edessä on Makumba, joka rikkoo ja vapaa potku siitä vielä JK:lle. Jäänee ensimmäisen puoliajan viimeiseksi tilanteeksi tämä vapaari. Vapaa potku JK:lle hyvästä paikasta. Petrescu pallon takana. Sieltä lähtee pallo boksiin. Pusku tulee, mutta ei mene maaliin. Ei käynyt kaukana JK:n 2-0 maali, mutta 1-0 tilanteen. Kentällä siis Kai Letok, joka edellisessä ottelussa Krankolo IFK:ta vastaan iski 2 maalia. Suoraniemi vauhdissa pallon kanssa hieno luoviin boksiin ja laukoo kohti takakulmaa, mutta menee hienosti. Hienokseltaan ohi maalin tuo veto. Markkula heittää Leppäselle, nostaa sen jälkeen kohti Etokia. Etok ei palloa saa, mutta Abahassin saa. Sitten on Suoraniemi karussa ja laittaa pallon maaliin! JK siirtyy 2-0 johtoon, kun 53. peliminuutti on menossa. Hieno esityö Kai Letokilta siihen maaliin. Käytännössä vapauttaa Samu Suoraniemen yksin läpi ja Suoraniemi kiittää tuosta tarjoilusta. Iskee JK 2-0 johtoon. Samu Suoraniemi maalintekijänä, kun nyt ei saa kukaan JK:lta purettua palloa. Sitten siihen ehtii juuri Suoraniemi, mutta ei onnistu kuitenkaan palloa purkamaan. Laukaus tulee, mutta se jää heppoiseksi ja menee suoraan päin Ville Viljalaa. Ei ole mitään. Markus Kruunholm. Sitten Tovi sitten vaihdosta kentälle tullut Alanko. Syöttää eteenpäin Niangille. Saa uudelleen pallon. Laukoo, komeasti laukookin ja kaventaa tilanteeksi 2-1. Kaunis laukaus.
ei voi mitään. Vilila on siinä hyvin mukana, mutta se menee aivan riman kautta maaliin. Ja näin ollen Jaro tulee 2-1 maalin päähän. 67. peliminuutti on meneillään. Sen verran kiivaasti Jaro on tässä tuota kavennusta hakenut, että kovin yllätyksenä tämä maali ei tullut. Pallo boksiin. Sieltä tulee pusku ja sieltä nousee lippu. Lähtee pallo boksiin. Se ei kuitenkaan löydä omia. Pallo pysyy JK:lla hetken ja vapaa potku hienosta tilanteesta kotijoukkueelle. 3-1 tästä olisi tietenkin varsin mukavaa. 82. peliminuutti. Pallon takana on Saku Leppänen, Kyle Etok ja Matti Lähitie. Leppänen laukoo ja hyvin laukookin. Ei mene paljon maalin yli, mutta yli kuitenkin. Sieltä lähtee kuitenkin vapari. Kohti Jasina Pahassina, joka pudottaa pallon Järviselle. Järvinen pääsee boksiin ja siitä tulee rangaistuspotku JK:lle. Walter Moore joutuu rikkomaan boksiin rynnivää Iiro Järvistä. Niko Markkula. Vastassa Emil Öberg. Ja totuttuun tapaan Niko Markkula rangaistuspotku on kylmän viileä ja JK siirtyy 3-1 johtoon. Se on varsin helpottava osuma, kuten kulmalipun tuntumasta näkyy. 88 minuuttia tulee kohta täyteen, kun JK siirtyy 3-1 johtoon. Niko Markkulan rangaistuspotku maalilla. Markkula on latonut Täppälältä verkon perukoille kaikki JK:n tällä kaudella saamat rangaistuspotkut. Tuo oli 6 tai 7, nyt täytyy myöntää, että en muista monesko. Sitten puolestaan Jarolle vapaa potku vaarallisesti paikasta. Kapteenin nauha hihassaan. Muuria asetellaan tarkasti oikean etäisyyden päähän. Sitten on lupa vaparille annettu. Se lähtee vaarallisena ja kolahtaa ylärimaan, mutta kotijoukkueen onneksi vain ylärimaan. Näyttää, että ylös pitkänä tulee. Ja sieltä tulee loppuvihellys! JK voittaa 3-1. Siirtyy takaisin piikki paikalle ohi TPS:n.